Hetkinen, katso. Risto perhana! Morjesta, mistä sä oot tulossa? Toi kävin tuossa Tallinnassa töissä. Töissä. No mä oon Tallinnaan menossa bisneksiä tekemään kanssa. Töihin. Jaa. No hei, mulla pikkasen rupes itse asiassa harmittaa se, että... No. Ne sun potkut katos silloin. Vähän turhan kova rangaistus oli, että mitä sä oot voinut nyt? No eihän siis kyllä se oli mun mielestä ihan Harkittematon teko. Niin, et sä oot hyväksynyt sen. Turpiin saat. Anteeksi saat, eihän siinä. Mitä näitä nyt? Mitä sä duunailit niin? Mulla on semmonen yritys. Kaverin. Oma Kaverin. yritys semmonen, että me hommataan kaikki, kato, diilataan maahan näitä Huumeita. kaikkia tämmöisiä mukavia. Siis Tietokonealalla. Niin kyllä. Hei, ihan. Voitaisko me tehdä bisnestä? Kato siis, niin kuin varmaan tiedät, niin mä oon ihan samalla alalla. No kyllä, mä oon sitä mieltä. Ei ikinä. Mikä ettei? Olisiko sulla mitään tällaista niinku näytekoneita tai tämmöistä, mikä sä Itse asiassa ois muuten. Oisko? Mulla olisi semmonen se maksaa tommonen 600. Se maksaa 1,000 euroa. 1,000 euroa. Niin 600. Onko se niinku läppäri? Se on läppäri semmonen, että siinä voi tosiaan, se voi vaikka Heittää mereen. Just. Ei sillä tee mitään. se on ihan hemmetin hyvä vee. Joo. No. Ihan täyttäis keilää koko peli. Ei. Mä voisin ostaa se, hei Osta sulta. pois. Onko sulla mun tilinumero vielä siellä? Se on itse asiassa mulla kännykässä täällä ihan samassa paikassa kuin edelleen. No niin. Mä voin näpyttää, paljon se oli 600? Eikö tonni? Niin Joo. Tonni. Mä laitan sulle tonnin tulemaan saman tien tästä. Vaikka sä tulemaan mulle postissa sitten sen. Mä voisin huomenna vaikka niin Häipyä maasta. Just. Ihan keposesta. Pistä tulemaan, niin keltaisella kuljetuksella tulee suoraan. Niin. Intia tai jonnekin asumaan, eikä tuli kiinni takaisin saatana polukkuun. Joo. Aivan kevyesti tehdään pitää. No niin. Nähdään huomenna. Nähdään huomenna, mutta okei, mä lähden Tallinnaan tästä. Haista paska koko moukku, saatana. Joo, palataan. Joo, anteeksi. Sori. Ei mitään. Eikä hetkinen, se olisi terminaali siellä. Mä voin... Joo, niin justi. Joo. Aivan, tännehän mä olin. Eikö, tännehän mun piti mennä, siis tänne terminaali. Joo, aivan. Otas, onko mä kuvattu nyt? No niin. Eikö tännehän mun piti muuten mennä?